Kaikki Kuningattaren rannassa, kaikki on valmista. Miltä susta nyt tuntuu? Loistavalta tuntuu tietenkin. Tämä on kun lentokoneeseen istuisi ja pitkän matkan valmistelun jälkeen pääsee vihdoin liikkeelle. Tämähän on vasta alku. Niin, se on ihan totta. Ja oliko näin, että sä oot jo kauan sitten sanonut, että asuntomessut pitää saada Loviisaan? Kyllä taisin ensin sanoa sitä jopa työhaastattelussa, kun tänne olin tulossa, että jotain tarvitsisi tehdä. Ja mä ehdotan, että tehdään asuntomessut. Ja mikä tavoite sulla on ollut tässä? No, kaiken takana on tietenkin kasvu ja se, että me halutaan olla niiden voittajien joukossa, joiden väkiluku pysyy tai kasvaa Suomessa. Ja tämähän on iso ongelma demografisista syistä. Ja me ollaankin siinä ja tämän avulla me tullaan varmistamaan, että ollaan vielä pitkään siinä. Mikä sun mielestä täällä on kaikkein parasta Loviisassa? No kyllä se on ihmiset. Meri tulee toisena, mutta ihmiset, asenne, palvelutaso, sellainen kotoisa, hyvä olo, ystävällisyys ja erittäin hyvä talkoohenki myöskin. Niin, näin mä oon kuullut, että täällä on ihan poikkeuksellisen hienoa ja hyvää talkoohenkeä. Ja muuten täällähän menee siis tämmöinen silta suoraan täältä tonne keskustaan. Mitä sä ajattelet siitä? Kyllä, ja ehdottomasti suosittelen kaikille, että kun täältä lähdette, niin käykää sitä kautta pois sillan yli vanhaan alakaupunkiin ja sieltä kaupungin keskustaan ja nauttikaa meidän liikkeistä ja palveluista ja ravintoloista ja näette raatihuoneen ja torin ja sieltä sitten takaisin kohti parkkipaikkaa, niin näette kokonaisuuden, näette myöskin tämän vanhan puolen. Ja ihana tori siellä on. Mä kävin viime viikolla torikahvilla ja kävin syömässä. Oli hyvät ruuat, suosittelen. Mutta sitten ruotsiksi kysyn sulta, että vilken framtida betyder så här bostadsmässan för Lovisa? No, jag tror att den är jättestor. Jag tror att det här är historiskt. Jag skulle nästan säga, utan att överdriva, att på 1700-talet grundades Lovisa. På 1800-talet skapade vi stenhus och centrum och rådhusomgivningen och växte som en handelsstad. Och på 1900-talet så var det den ekonomiska utvecklingen och hela förstås Finland och det föddes industrier och energiverk och annat här. Och på 2000-talet så kom bostadsmässan och vi kom över viken på andra sidan och vi började satsa på det här högklassiga kvalitativa boende som vi är kända för. Oletko käynyt jo Kellovassa talossa? Olen käynyt, joo. Silloin se ei ollut ihan valmiina, koska siitä on jo monta tuntia aikaa, mutta viimeisten tuntien ihmeitä on tainnut täällä tapahtua monta. Kyllä. Mutta hienolta näytti. Kiitos. Kiitos Jan. Kiitos. Seuraavaksi Loviisan asuntomessuhankkeen projektipäällikkö Niina Okkonen. Ihan kun olet täällä, sä oot ollut nyt viimeiset 4 vuotta, voisiko sanoa kauniisti, kädet oikeasti ihan täällä savessa täällä maassa. Sun työhön on kuulunut muun muassa liimata vessatarroja eilen. Joo, kyllä nämä on niitä nimenomaan näitä viimeisiä silauksia, mitä messualueelle tehdään. Ja niin se on tärkeää, että WC:t löytyy. Ja sitten korostan vielä sitä, että myös roskalaatikoiden merkit, niin yhteistyössä meidän ryhmäkoordinaattorin kanssa eilen illalla laitoimme ne sinne paikoilleen, eli käsityötä. Mutta sä tiedät oikeasti tästä hankkeesta, jos joku, niin ihan kaiken. Sä tunnet rakennuttajat, sä tiedät mitä kaupunki toivoo, sä tiedät kaikki kaavat ja kaikki. Mikä on ollut ihaninta ja kamalinta tässä 4 vuodessa? No nyt onneksi aina tehdään tämä aikakultaa muistot. Me ei mennä enää ollenkaan mihinkään kamaliin asioihin, eikä sellaisia tietenkään ole tapahtunutkaan, ei tietenkään. Siis mä olen todella vaikuttunut siitä, niin kuin kaupunginjohtajakin tuossa hienosti sanoo, että täällä on semmoinen hyvä talkoohenki ja tekemisen meininki ja meillä on ollut mahtava tiimi tätä rakentamassa, että meillä on kaupungin työntekijät on pistänyt itsensä likoon ja heitäkin on tänään täällä meillä arvovieraina ja me ollaan tehty tässä niin kuin paljon töitä. Pakko tietysti nostaa muutama semmoinen asia, mistä ollaan erityisen ylpeitä. Tonttihakemusvaiheessa Loviisassa tehtiin tonttihakemusennätys, eli tämä alue on todellakin kiinnostanut, kun haettiin tänne uusia asukkaita ja tietenkin sitten, niin kuin viittasitkin tässä, niin rakentajien kanssa on matkaa taitettu ja heille tietysti suuri kiitos tästä kaikesta ponnistelusta, että ollaan tänään täällä, eli ilman heitä meillä ei olisi näitä messuja.
Tuntuuko sinusta sitä haikealta, että 4 vuotta on tulossa päätökseen tätä projektia? No joo, mä en ole ehtinyt ajatella tällaista vielä. Mä en ole vielä huomannut, että projekti on tulossa päätökseen. Että niin sen verran on ollut tässä nyt viime viikot, että kiirettä, että ei ole vielä ehtinyt sitä niin kuin seuraavaa vaihetta. Mutta ehkä se sitten tulee tässä näin, kun päästään kunnolla vauhtiin ja ollaan saatu tapahtuma käyntiin, niin ehkä sitä sitten jossain vaiheessa tajuaa, että tämä jossain vaiheessa loppuukin. Vielä ei ole huomannut sitä. Vad är det som du är mest stolt över? No ja, det är inte så lätt att lyfta fram någon speciell sak, men jag tycker att hela området är helt fantastiskt, så jag är mycket stolt över det. Drottningstranden, ja, naturligtvis. Ja. Mä oon kuullut myöskin, että sulla on ennen tätä työtä ollut jo asuntomessuihin erittäin tiivis suhde. Sä oot käynyt messuilla vuodesta 2000 aina. Mikä sut aina on vetänyt asuntomessuille? No se on hyvä kysymys, että varmaan silloin vuonna 2000 siihen vielä liittyi se, että Tuusulassakin on tullut asuttua ja silloin Tuusulassa oli asuntomessut ja sieltä se ilmeisesti jotenkin kipinä sitten lähti ja ainahan sitä ehkä sillain hieman nuorempana kuin tänä päivänä niin haaveilee siitä, että jospa joskus rakentaisi ehkä sen oman talon ja käyt siellä vähän fiilistelemässä ja katselemassa talomalleja ja olisiko toi kiva tai ei olisi. Ja sitten sitä sisustamispuolta ja nyt kun tuossa on tämmöinen oma pikkuprojekti ollut käynnissä, niin sitten kaikkia vinkkejä siihen, että niin kuin itsekin sanoit, niin pakko sanoa, munkin puoliso on tuolla jossain, että katselee sillä silmällä, että sieltä voi vielä jotain viime hetken muutoksia tulla tosiaan näihin omiin projekteihin ja vinkkejä ja ideoita tietenkin saa myös. Kiitoksia Niina ja kiitoksia Jan. Kiitos oikein paljon. Seuraavaksi kutsutaan lavalle Suomen asuntomessujen hallituksen puheenjohtaja Jaana Närä. Hei Jaana. Asuntomessuja on järjestetty jo yli 50 vuotta. Mistä sä uskot, että Loviisan messut tullaan muistamaan? No joo, yli 50 vuotta on messuja tosiaan järjestetty ja eri puolilla Suomea ja hyvinkin erilaisissa paikoissa. Tuossa äsken kuulin, että edeltäjä oli ollut jo aika pitkään messuilla kävijänä. Mä oon itse ollut ensimmäistä kertaa vuonna 1976 Vantaan Varistossa. Wow, eli yes. Ja oikeastaan sen jälkeen lähes kaikilla asuntomessuilla. Mutta mä en ole kyllä aina ollut tämän asuntomessujen organisaatiossa mukana, että ihan kiinnostuneena kansalaisena. Mutta asuntomessuja tosiaan on erilaisina aikoina ja erilaisissa paikoissa järjestetty ja ajat ja paikat vaihtelee ja tietenkin nyt tällä kertaa me ollaan ihan äärettömän hienossa paikassa ja se on minusta se ensimmäinen, joka varmasti tästä Loviisasta jää mieleen ja tekee tästä erityisen. Viime vuonna Naantalissa oli myös ihan älyttömän hienot maisemat ja hienot talot ja hienot paikat. Silloin ajattelin, että voikohan tämän hienompaa paikkaa enää löytyä, mutta nyt on pakko todeta, että kyllä löytyy. Et minusta tämä on niin upea tämä meri, tämä meren läheisyys. Tämä tulee täällä niin hienosti esiin, että minusta tämä tekee tästä erityisen. Ja sitten toinen asia on tietenkin se, että nämä messut on tosi vaikeana ajankohtana. Kaikilla tämän alan toimijoilla on tosi paljon haasteita ja se, että messut on saatu nyt järjestettyä ja kaikki näyttää valmiilta ja hienolta, niin se on tärkeä ja hieno asia. Mutta varmaan tämä paikka on se, mistä messut muistetaan. Niin sitä mä olin just kysymässä sinulta seuraavaksi, että mikä on asuntomessujen rooli ja merkitys nyt, kun tilanne on niin haastava rakennusalalla? No varmasti on tärkeää, että tuodaan vaikeissakin vaiheissa aina esiin uusia ratkaisuja, uutta teknologiaa, tekniikkaa. Näytetään, että maailma ja kehitys menee eteenpäin, vaikka sitten muualla tapahtuisi mitä. Vaikka olisi pandemia, vaikka Euroopassa soditaan, niin silti on uskoa ja toivoa
tulevaisuuteen. Ja tämä on minusta yksi keino sitten näyttää sitä. Kiitoksia Jaana. Seuraavaksi me kuullaan musiikkiesitys. Nimittäin loviisalainen nuori Markus Misukka on tehnyt asuntomessualueelle, eli Kuningattaren rannalle, oman kappaleen. Miten ihanaa. Nyt toivotaan lämpimästi tervetulleeksi Markus tänne, ja biisi on siis Kuningattaren rantaan. Joo, hyvää päivää Loviisa. Kiva olla täällä. Tämä on tosiaan mun itse kirjoittama kappale, jonka nyt esitän. Ja tää kertoo Loviisasta mun sanoin. Olet mua kutsuu rantatiellä. En uinut on hetkeen taaskaan siellä. Mut ehkä uskallan koittaa, kun pääsen taas ottaa laivasillalle nyt pari vielä. Ihmiset mulle hymyilee. Uudet tuttavat kättelee ja kertovat kuinka paljon omenaa sai taas puusta. Kyllä se vesi uidessa lämpenee. Käsi kädessä veit mut katsomaan, mitä ne siellä rakentaa, kun Kuningattaren rantaan kuljetaan. Toreilla ihmiset vaeltaa ja löytävät toiset uudestaan. Ja pilvetkin väistyy, ei oo väli vaikka skumpat läikkyy. Ei niitä säästellä kumminkaan. Voidaan laituri pitkin askeltaa. Se uutta kohti johdattaa, kun Kuningattaren rantaan kuljetaan. Yeah, käsi kädessä veit mut katsomaan, mitä ne siellä rakentaa, kun Kuningattaren rantaan kuljetaan. Kuningattaren rantaan. Kuningattaren rantaan. Kiitos paljon. Tätä hauska päivä. Kiitos Markus Misukka. Ihan mahtavaa. Kuningattaren rantaan biisi oli tämä. Kiitoksia. Seuraavaksi meille puhuu Artekin toimitusjohtaja Mikaela von Wendt.
Tervetuloa. Kiitos. Arvoisa, kuuluuko? Joo, ehkä mun täytyy mennä vähän näin lähemmäksi. Arvoisa ministeri ja kaupunginjohtaja, hyvät messuvieraat, ärade minister, stadsdirektör, bästa mässgäster. Kiitos kutsusta. On ilo ja kunnia olla kauniissa kesä-Loviisassa avaamassa Loviisan asuntomessut. Erityisesti messun 3 teemaa yhdistävät kivalla tavalla Artekin ajatusmaailmaa ja sanomaa jo vuodesta 1935, kun Aino ja Alvar Aalto yhdessä Nils Gustav Haalin ja Mairi Gulliksen kanssa perustivat Artek Oy AB:n. Valaistuksella on väliä. Asunto on enemmän kuin koti ja merellä on merkitystä. Ainon ja Alvar Aallon suunnittelemissa rakennuksissa ja huonekaluissa kaikki 3 teemaa ovat vahvasti esillä. Valaisimissa on mietitty paitsi veistoksellisuutta, myös suoraa sekä epäsuoraa valoa. Miten valaistus saadaan toimimaan ja osaa toimivaa kotia, ettei se häikäise silmää, mutta antaen samalla pehmeän valon unohtamatta designin parhaita puolia. Klassikonta syntyy harvoin, ja klassikot, jotka jäävät elämään vajaan vuosisadankin jälkeen, ovat uniikkeja. Luonto, funktionaalisuus ja humanisuus ovat myös vahvasti läsnä. Täällä asuntomessualueella voimme nauttia luonnonläheisyydestä ja kotien sisäpuolella kestävien huonekalujen muokattavuudesta ja monimuotoisuudesta. Lovisa står nära mitt hjärta. Jag firar alla somrar i den östnyländska skärgården och min pappa har bott i Lovisa i nästan 4 år i början på 60-talet. Många vänner har återvänt till sin hemkommun eller nyinflyttade har hittat ett nytt hem i denna idylliska stad. Utvecklingen har varit positiv de senaste åren och Lovisa har klarat den hårda konkurrensen bra. Evenemang som historiska hus i Lovisa, där ortsbor öppnar sina privata hem för utomstående, är både attraktiva och innovativa evenemang som välkomnar besökare från Finlands alla hörn. Kestävyys ja luonnon monimuotoisuus ovat aiheita, jotka ovat vahvasti esillä ihmisten huulilla tällä hetkellä. Muutokset metsäteollisuudessa ja ilmastossa vaikuttavat puun laatuun myös Suomessa. Myös Artek haluaa kantaa kortensa kekoon ja siksi lanseeraamme uuden puunlaatustandardin mukaisen tuotteen. Suomalaista koivua ei tavata missään muualla. Pohjolan lyhyt ja valoisa kesä tuottaa poikkeuksellista, vaaleaa ja erityisen kestävää koivua, jonka ominaisuudet huonekaluvalmistuksessa ovat vertaansa vailla. Viitasaaren ympäristön sekametsissä kasvanut koivu on ollut alusta saakka Artekin klassikkotuotteiden kulmakivi. Muutokset metsäteollisuudessa ja ilmastossa kuitenkin vaikuttavat metsiin ja sitä kautta puun laatuun. Suomalaisessa puutavarassa muutokset näkyvät sävyvaihteluna, oksakohdat ja puuta syövän hyönteisten muutokset jättämät jäljet ovat lisääntyneet. Jakkara 60 juhlavuoden syyskuussa julkaistava Villi Jakkara on ensimmäinen malli, jossa hyödynnetään Artekin uutta puunlaatustandardia. Ajan kuluessa kriteerit ovat kehittyneet vastaamaan markkinoiden odotuksia luonnonmateriaalien visuaalisesta tasalaatuisuudesta, mutta kun luonto ei ole tasalaatuinen. Puunvalintakriteerien tarkastelu tukee Artekin ympäristöagendaa ja asettaa uusia standardeja. Haluamme osoittamassa tietä kohti laajempaa muutosta huonekaluteollisuudessa. Artekin valikoimaan tuodaan nyt uusi puunlaatustandardi, jonka Artek on nimennyt villikoivuksi. Se mahdollistaa puun laajemman hyödyntämisen koivuhuonekalujen valmistamisessa. Villikoivusta valmistettu jakkara on ensimmäinen tuote, jossa puun luonnollinen sävyvaihtelu saa näkyä. Puunlaatustandardien muuttaminen mahdollistaa yksittäisen puun tehokkaamman ja laajemman käytön. Villikoivu on avaus kestävämmästä estetiikasta. Förutom den nya villistandarden som vi lanserar inkommande i höst firar vi i år pallen 60, eller taburetten som den också kallas på gammaldags svenska, som fyller 90 år i år. År 1933 designade och framställde Alvar Aalto den världsberömda pallen 60. Vi vet att den håller, kvaliteten är utmärkt och den har klarat sig i 90 år på världsarenan. Därför erbjuder Artek från och med i år en livstidsgaranti på alla pallar.
Vi vill vara i tiden och skapa framtiden på ett hållbart sätt. På samma sätt som Lovisa med sin bostadsmässa i år visar sina bästa sidor. Jag önskar er alla lycka till och en trevlig sommar åt alla. Onnea ja menestystä koko Lovisalle ja kaikille vieraille. Oikein ihanaa kesää. Kiitos Mikaela. Tosiaan täällä Loviisassa on yksi talo, joka on ainakin iso puheenaihe, ja se on tämä kelluva talo Lovisea. Ja Janine, ihana kun sä tulitkin mun kanssa, mä en huomannut. Ota tuosta oma mikrofoni, näin. Yes. Ja Janine tulee nyt kertomaan meille vähän tarkemmin tästä projektista. Mä olin viime viikolla täällä ja mä näin, kun se talo tuli tuolta meriä pitkin. Ilmeisesti ei kovinkaan kaukaa, mutta kuitenkin kelluvilla ponttooneilla. Eli sä olet, Janine, siis Loviisan Kelluva kuningatar Oyn hallituksen puheenjohtaja Janine Henriksson-Wiberg. Mitä sä ajattelit, kun alun perin kuulit tästä, että suunnitellaan tällaista jopa 9 kelluvan talon katua tänne Loviisan asuntomessuille? Siis lähtökohtaan oli ensimmäisesti se, että wow, hienoa. Voimmeko olla Lovisassa ensimmäiset, jotka tekee tämmöisen niin kuin kelluvan talon tänne niin kuin ympärivuotiseksi asuttavaksi omakotitaloksi. Ja siis oikeastaan niin kuin se lähtökohta ja silloin kun niitä alettiin suunnittelemaan, niin itselläni oli koko ajan se tavoite, että ne on ehdottomasti toteutettavaa, että me halutaan olla täällä Lovisassa edelläkävijöitä vai mitä? Lovisalaiset? Joo. Mutta pientä vastatuulta oli sitten jossain vaiheessa, kun rakennusalalla alkoi nyt myllertää tietenkin koronan ja sit kustannusten nousun myötä, mutta jossain vaiheessa vähän vaikutti siltä, että ei tule ollenkaan kelluvia taloja, mutta nyt siellä on yksi kelluva talo, Loviisan Kelluva kuningatar. Minkälainen tarina tämän talon takana on? No, talo lähti oikeastaan liikenteeseen siitä, että tässä oli ensin toimijoita, jotka piti tulla tänne alueelle, ja koska heidän myyntiaikeensa ei sittenkään toteutunut, ja ihan ymmärrettävää, sillä kustannukset lähtivät niin nousuun. Oli sekä sähköissä, oli polttoaineissa, oli raaka-aineissa, oli korkojen nousua ja indeksin nousua, niin se myöskin pelotti ehkä vähän ostajaehdokkaita pois. Mutta nyt keväästä lähtien tietenkin hinnat ovat enemmän lähteneet laskemaan, ja kun me teimme tämän päätöksen noin 10 viikkoa sitten, niin sen jälkeen ajattelimme, että jes, ei tässä mitään muuta tehdä kuin kaasupohjaan ja talo pystyy. No siinä piti laittaa kaasupohjaan. Miten te saitte sen näin nopeasti tehtyä? No, tälle talolle löytyy oikeastaan niin kuin Heikki Lumisen pohjalta arkkitehtipiirustukset, ja sitten meidän pääarkkitehti Perttu Huhtaniemi sitten lähti muuttamaan Heikin luvalla sitä vähän meidän muotoiseksi ja meidän niin kuin tarpeiden mukaiseksi. Ja sitten Total Pro oli ollut jo vähän mukana, eli heillä oli suunnitelmia, eli me pystyttiin lähtemään niin kuin menemään eteenpäin vähän vauhdikkaasti. Ja Sveko, joka on sitten tässä näin tehnyt tätä suunnitelmaa tämän talon ympärille paljon laajemmin, niin heillä on sitten taas maanlaajuisesti kokemusta kelluvista taloista. Ja ymmärsinkö oikein, että tästä tehtiin 3 vuorossa? Kyllä, sitä on tehty 3 vuorossa. Sitä on painettu menemään, ja mä nostan hattua meidän kaikille ihanille työmiehille. Et ilman heidän niin tämmöistä niin sinnikkyyttä ja oikeaa asennetta tämän talon niin aikaansaamiseksi, niin ei oltaisi tässä vaiheessa muuta. Onko tämä loviisalainen ominaisuus, tällainen periksiantamattomuus ja sinnikkyys ja yhteen hiileen puhaltaminen? Kyllä voisi sanoa näin, sillä jo ulkopuolisetkin rakennattajat, jotka ovat tulleet tänne näihin muihin taloihin rakentamaan näitä muita täällä, ovat myös minulle kommentoineet sitä, että teitä Lovisasta löytyy ihan sitä jotain, että ei ole ikinä ollut asuntomessuilla, missä on näin hyvää henkeä. Talo tulee siis myyntiin ja siitä otetaan messujen aikana tarjouksia. Lähtöhinta on 750 000. Minkälaiselle asukkaalle tämä kelluva talo Lovisea on suunniteltu? Lovisea on suunniteltu 2-4 henkilön perheelle, ja tarpeen mukaan tietenkin mahtuu enemmän, että 3 makuuhuonetta saa aikaiseksi. Nyt siellä on tällä hetkellä 2 makuuhuonetta ja toimistotila. No miltä siellä tuntuu olla? Tuntuuko se, että siellä ollaan veden päällä? No tietenkin, aina veden päällä kun ollaan, niin aina pientä liikehdintää löytyy, mutta sanoisin, että se on niin vakaa. Meillä löytyy järeät ankkuroinnit sille, ja se on kunnolla kiinni tuossa kelluvassa kadussa.
Ja meillä oli alkuviikosta jopa 22-23 tuulen puuskia täällä, näin myräköitä, niin ei se kyllä sitä keinottanut. No, ehkä hyvä. vähän liikehdintää tullut, mutta ei. Oikeastaan sitä olisi vaan huomannut siitä, kun katsoi vähän lampua, että lamppu heilu. No mutta hur är det? Skulle du själv bo i flytande hus? Absolut, absolut. Jag skulle själv vilja till och med flytta in dit. Att jag har nu jobbat här på kvällarna där vi själva kontorsutrymme och där vid det köksbordet och den där vyn till att se ut. Det är lite mörkt ute och stadsbelysningen syns där runt omkring och den här juliga friheten och den här njutbara känslan av att sitta där och jobba, så inte skulle jag vilja byta bort det. Kiitoksia, tack. Kiitos, tack. Kiitos. Ja tulkaa kaikki mukaan katsomaan sitä. Jo ehdottomasti, tässä on hyvät mainospuheet, kiinnostaa kyllä. Kiitos. Sitten seuraavaksi saadaan rakentajaperhe tänne paikalle. Juuli ja Ossi Nakari sekä Eeli Poika. Ja he ovat rakennuttaneet Villa Kruunun tänne näin. On muuten ihan todella kaunis. Kaunis heidän kotiinsa. Siellä pääsi viime viikolla käymään ja me nähtiinkin jo. Hei, hauska nähdä. Moi Ossi, kumpi aloittaa? Hei Juuli. Moi moi, kiva olla täällä. Miltä nyt tuntuu? Näin pitkällä ollaan projektissa. No siis väsynyt olo on, Niin. täytyy sanoa, että väsyttää, mutta sitten helpottunut, onnellinen. Nyt me ruvetaan lomailemaan. Niin teillä oli ainakin viime viikolla aika valmiin näköistä jo, että oliko teillä ei ollut mitään sellaista niin kuin viime hetken ihmettä. Juuli ilme oli ihan, että mitä? No, mun mielestä oli ainakin. Ja kyllähän meilläkin viime hetken ihme tuli, että 2 viikossa on tullut niin paljon uutta, että ihmiset on ihmetellyt, että onko tämä sama kohde kuin silloin pari viikkoa sitten. Mutta te ette ollut siis suunnitellut muuttoa, ettekä mitään rakennusprojektia. Että mikä ihme sai sitten teidät innostumaan niin paljon Loviisasta, että päätitte, että nyt lähdetään tähän? No Loviisasta meidät sai innostumaan varmaan tämä niinku ainutkertainen tilaisuus, että saa niinku merenrannalta mahdollisuus saada koti. Et sitähän ei kauhean läheltä pääkaupunkiseutua on niinku semmoisella järkevällä budjetilla mahdollista rakentaa. Mä olin hormonihuuruissani varmaan silloin vielä, kun meillä oli 5-vuotias vauva. Ja suostuin sitten tähän, mutta sitten oikeastaan Ossi tuli järkiinsä jossain vaiheessa, että ei tää ehkä kannatakaan. Ja sitten mä olinkin jo silleen, että joo mennään. Ja sitten menitte. Sitten mentiin jo. Mutta upea siitä on, siis siitähän tulee aivan mielettömän upea. Hei Eeli, kuinka vanha sä oot? 3 vuotta. Minkälaista sun mielestä on ollut rakentaa taloa tai että miten hyvä talo rakennetaan? Palaneen pitäisi rakentaa. Joo, palanen kerrallaan ainakin rakennetaan, eiks vaan? Joo. Ootko sä innoissa, kun sä pääset kohta muuttamaan uuteen kotiin? Joo. Tykkäätkö sä Loviisasta? Joo. No, kiva kuulla. Sulla on hyvä meininki. Hyvä. Minkälaisesta arjesta te haaveilitte silloin, kun rupesitte suunnittelemaan kotia tänne Loviisaan? Ihan tavallisesta arjesta ja totta kai ollaan asuttu jo vuoden verran täällä Loviisassa ja ollaan tykätty kaupungista. Täällä on kaikki lähellä ja riittävän paljon niitä palveluita, mitä me tarvitaan. Teillä on ollut ilmeisesti sellainen aika koko perheen rakennusprojekti. Jommankumman isäkö on toiminut, Juulin isä on toiminut siis rakennusmestarina Villa Kruunussa. Mitä sä oot oppinut isältä ja onko mennyt kaikki ihan sopuisasti? Isille terveisiä vaan, jos... Isi ei ole täällä enää, hän pääsi maanantaina lähtemään takaisin Joensuuhun suuntaan. Eli iska on tullut sieltä asti rakentamaan meidän taloa ja mun veli on ollut myös täällä sitten hommissa. Enemmän ja vähemmän, mutta tosissaan semmoinen koko perheen projekti. Ja, yllättävän hyvin ja sopuisasti on sujunut. Että tässä loppuvaiheessa ehkä kaikilla oli vähän semmoista niinku painetta jo. Niin sitten me otettiin kerran vähän silleen yhteen, mutta meidän etu on se, että me puhutaan tosi suoraan. Se kuulostaa hyvältä ja yhden kerran on aika vähän. Että hyvin siis meni. Mikä on teidän omasta mielestä onnistunein ratkaisu teidän kodissa? No, se on täynnä onnistuneita ratkaisuja. Niin, no mä oon oikeasti samaa mieltä siis, kyllä. Itse tykätään tosi paljon siitä, että minkälainen siitä yläkerrassa tuli avara ja hyvät näkymät. Ja keittiö on
hyväksi todettu, kun se on aika lailla samanlainen kuin meillä edellisessä, siis layoutiltaan. Kyllä, se on. Muut materiaalit ja ne on erilaisia. Se on tosi kaunis. Teillä on kylpyamme silleen, että kylpystä näkee suoraan merelle, kokonaan pelkkää ikkunaa. Ja täytyy vielä nostaa tästä villakruunusta, kannattaa itse mennä katsomaan, mutta siis siellähän oli ihan mielettömän hieno kodinhoitohuone. Se oli ihan täydellinen. Joo, se on meidän edellisessä talossa, niin meidän kodinhoitohuone oli semmoinen käytävämallinen ja siellä ei oikeastaan mahtunut viikkaamaan tai mitään sitten, niin tässä kodissa mä ajattelin, että nyt pitää olla joku muu paikka ensinnäkin pyykkitelineelle kuin olohuone. Kyllä. Se on ollut mun elämässä olohuoneessa aina ja nyt mä teen semmoista luopumistyötä siitä, että hän onkin kohta siellä kodinhoitohuoneessa ja sitten toinen mikä on, niin sitten, että siitä voi viikkailla niitä pyykkää siellä ja siellä on vaatesäilytys ja kaikki samassa paikassa. Se on upea, kannattaa käydä. Se on siellä alakerrassa. Kyllä. Mutta miltä tuntuu nyt avata sitten teidän kodin ovet koko Suomelle? Vähän kamalalta kieltämättä. Alkuun oli silleen, että no ihan sama. Ja nyt on ollut, mitä lähemmästään niin on tullut, niin on ollut semmoinen, että voi ei, että mitä jos kaikki on silleen, että se on ihan kamala ja ei tykkää. Ja se on kuitenkin meidän koti, niin kyllä se aika henkilökohtaiselta tuntuu kieltämättä. Mutta että me ei olla itse täällä nyt tämän päivän jälkeen toivottavasti kuuntelemassa. Niin. Ja miltä se tuntuu se ajatus, että ihan kohta te oikeasti asutte täällä, että sitten on muut ihmiset poissa ja vaan asukkaat jäljellä? Tuntuuko se niin kuin jotenkin realistiselta, että semmoinen päivä vielä koittaa? Tosi kaukaiselta vielä, että onneksi päästään hetkeksi ottaa etäisyyttä, että lähdetään lomanviettoon tuonne Pohjois-Karjalaan. Palataan sitten akut ladattuina ja sitten on uusi projekti eli muuttaminen. No ai totta muuten joo, no mutta siihen nyt on vielä aikaa. Hei kiitoksia ja paljon onnea sitten uuteen kotiin. Kiitos paljon. Kiitos. Seuraavaksi meille olisi sitten luvassa arvovaltainen valtiovallan tervehdys. Toivotaan lämpimästi tervetulleeksi Eurooppa- ja omistajaohjausministeri Anders Adlercreutz. Joka en ole minä. Enkä minä. Näyttääks vähän erilaiselta? Ministeri on saapumassa, hän on matkalla Loviisaan ja saamme hänet tänne paikalle. Mutta kesäistä musiikkia me kuuntelemme tässä vaiheessa. Suomen asuntomessuillahan on aina oheiskohteita. Ja nämä kohteet täydentää tämän varsinaisen messualueen tarjontaa. Ja tietenkin kun ollaan Loviisassa, historiallisessa, upeassa kaupungissa, niin myös meidän oheiskohteet on upeita historiallisia kohteita. Strömforsin ruukkialue Ruotsinpyhtäällä on meidän toinen oheiskohteemme, jossa lämpimästi suosittelen kaikkia vierailemaan, jos se ei vielä ole tuttu. Toinen oheiskohde on Loviisan keskustassa Sibelius-talo. Ja niin kuin vähän nimikin antaa ehkä vinkkiä, niin sehän totta kai liittyy Jean Sibeliukseen myös, tämä kyseinen talo. Eli siellä Jean Sibelius vietti lapsuuden kesiä, se oli mummola ja tätilä. Ja olen kuullut, että siellä myös Kullervo-sinfoniaa on sävelletty. Ja tällä hetkellä siellä Sibelius-talossa, paitsi että jokainen teistä pääsee sinne vierailemaan, niin on myös musiikkia. Siellä toimii musiikkiopisto. Ja tämän musiikkiopiston opettajia ollaan saatu The Ope-bändinä viihdyttämään meitä tänne. Älkää lähtekö pois. Ohjelma jatkuu. Puheita on tulossa. Ministerikyyti ajaa Loviisaan sillä tavalla juuri rajoitusten mukaista vauhtia. Mutta eli siis Opet, olkaa hyvä.